Ai. Vanha kunnon Boogie Nights pääsi vihdoinkin 4K Ultra HD:lle. Tää tuli tuossa viime vuoden loppupuolella tää Warner Brosin Boogie Nights Steelbook ja Suomessakin se tuli sitten ihan perusversiona sitten 4K:na pihalle. Mutta tuossa viime vuonna sitten, kun puhuin tuosta Paul Thomas Andersonin tuosta One Battle After Another uutuusleffasta sitten, niin mietin siinä, että missähän viipuu Paul Thomas Andersonin varhaistuotanto Boogie Nights 4K:lle, ja nyt on rukouksiin sitten vastattu, ja tällä videolla nyt sitten käydään tämä kyseinen herkkupallero läpi sitten, kyllä. Ja miksi sanoin, että vanha kunnon? No tietysti sen takia, että tämähän tuli silloin ihan tuoreeltaan katsottua elokuvateattereissa silloin 97 vuonna varmaankin se on ollut Suomessa. Tää on siis vuoden 97 elokuva ja se mentiin katsomaan tonne sitten Hervannan Kinolaan ja kaikki kyllä tykkäs ihan sikana. Tää oli tosi freesi elokuva silloin kun se tuli, että mä en muista, oliko siihen aikaan vielä tehty niin kuin pornoteollisuudesta mitään leffaa kyllä, ja se oli niin kuin hieno uudenlainen aihe, ja lisäksi se, että kun oltiin hirveitä niin kuin Martin Scorsese-faneja silloin, että kaikki nämä Goodfellas ja Casino oli tosiaan niin kuin oltiin hirveitä faneja, niin tässä leffassa oli tosi hauska nähdä se, että siis tämähän on melkein yksi yhteen otettu niin kuin Martin Scorsesen niin kuin nämä tämmöiset montaasijutut ja kaikki kuvalliset kikat on otettu tähän leffaan, ja se kaikki tekninen juttu on pistetty sitten tämmöiseen 70-luvun pornovilmimaailmaan, niin siinähän oli sitten jo todellakin paljon puhuttavaa, mutta tässä elokuvassa siis näyttelee Mark Wahlberg, joka oli ollut elokuvissa, se oli Fear-nimisessä elokuvassa, ja sehän oli tuttu sitten tuosta Mark and the Funky Bunch, ja oliko se peräti New Kids on the Blockissa, että vähän sellainen kummallinen näyttelijävalinta silloin, muistan kun vähän vieroksuisi, että miten vitussa tämä New Kids on the Block, Mark Funky Bunch, niin miten helvetissä Mark Funky Bunch pystyy näyttelemään mitään niin kuin tämmöisessä vakavassa elokuvassa, sitten mitään pornotähteä tällä, mutta kyllä siinä ihan toisin kävi, siis tosiaan niin Mark Wahlbergista voisin sanoa, että tämän elokuvan johdosta siitä tuli niin kuin nimi niin kuin tuonne filmitähtien joukkoon sitten, että onhan se tehnyt tämän jälkeen sitten tosi paljon kaikkea muuta hyvääkin ja huonoakin on, mutta kyllä voisi sanoa, että tämä Boogie Nights varmaankin on hänen semmoinen niin kuin breikkauselokuva kyllä monellakin eri tasolla. Tosiaan Paul Thomas Andersonin, se oli toinen elokuva mun mielestä, muistaakseni. Mä en ole kaikkia Paul Thomas Andersonin elokuvia nähnyt, mutta tää oli siinä mielessä hieno, tää oli ihan varmasti mulle ensikosketus Paul Thomas Andersonin elokuvaan, ja lisäksi tää oli mulle tosi iso ensikosketus kaikkiin muihinkin hienoihin näyttelyihin, mitä tässä on. Esimerkiksi mä en muista, että John C. Reillya mä olisin nähnyt vielä tätä ennen kauheasti missään. Sama koskee Heather Grahamia, ui, mikä muija, maalauta, mikä muija. Sitten William H. Macyä, Philip Seymour Hoffmania ja sitten Julianne Moorea tietysti. Mä en muista, että siis en mä väitä, että tämä oli niiden kenenkään niin kuin ensimmäinen elokuva, mutta niin kuin, mä väitän, että mä en ollut niin kuin sellainen kauhean tietoinen. Niin tässä leffassa tuli niin kuin kertaheitolla niin kuin hirveästi kaikkea hienoja uusia tuttavuuksia. Mutta tietysti ei voi Boogie Nightsia mainita ilman kuin mainitaan Burt Reynoldsia, joka tietysti on tämä periaatteessa niin kuin vetonaula tässä koko elokuvassa. Burt Reynolds näyttelee sitä, mikä se oli se pornofirman johtaja, nyt unohdan, en ole kirjoittanut ylöskään sitä, mutta no joku, Burt Reynolds näyttelee Burt Reynoldsia, joka on suosittu porno-ohjaaja sitten, ja eräänä päivänä se sitten tapaa Eddie Adam-nimisen pojan, jota näyttelee tämä Mark Wahlberg. Se tapaa sen ja sitten kysyy, että haluaisitko sä tulla pornovilmeihin, ja se sanoo sitten tämä Eddie, että joo, kyllähän se sopii, ja sitten hyvin nopeasti tässä päästään sitten kuvauksiin ja sitten käy ilmi, että Eddiellä on hirveä iso kyrpä. Se on niin kuin varmaan tämän kokoinen, se näkyy siinä lopussa sitten. Hirveä iso kyrpä ja se on helvetin kova panee sitten. Ja siinähän sitten kaikilla leuat loksahtaa ja juman kautta siinä alkaa filmiryhmä niin kuin tekee sitten hirveästi rahaa sitten tämän Eddie Adamin kustannuksella. Ja siitähän tulee sitten pornotähti nimeltä Dirk Diggler, sitten, joka pääsee vaikka kuinka moniin filmeihin sitten, ja kaikki tuntuu tuntevan Dirk Diggleria. Tämä nyt ei ole todellakaan mikään kunnianosoitus neukkurealismille, tämä ei ole
Tämä ei todellakaan ole mikään kauhean realistinen elokuva. Mä vähän epäilen, että niinku edes joku John Holmes, niin ei sillä ollut mitään vitua omakotitaloa, jotain niinku huvilaa ja tiedätkö, niinku urheiluautoja ja sikana huumeita. Sikana huumeita sillä varmasti oli, mutta niinku että vaikea kuvitella, että 70-luvun pornotähti olisi tienannut mitään niinku miljoonia näillä. Siis mä voin uskoa, että niinku se tuottaja, se Eversti, joka tässä on, niin se varmaan on tienannut helvetisti rahaa. Siis oikeasta elämästä puhutaan. Mietitään Deep Throatia tai jotain Behind the Green Dooria, niin ne tuottajatyypit, ne on vuollut ihan sairaasti rahaa, mutta niin kuin, ei varmaankaan tämmöiset rivinäyttelijät sitten. Mutta tämä ei ole todellakaan realistinen elokuva, mutta tämä on hirveän mun mielestä lämminhenkinen elokuva ja tämä käsittelee tätä pornoteollisuutta ja pornonäyttelijöitä ja pornoelämää sillä vailla mitään kritiikkiä. Se pääasiassa esittää sen hauskana toimintana sitten, että tässä ei ole kauheasti niinku semmoista niinku draamata, ketään kohdeltaisi kaltoin. Tosin tietysti tämä näyttää sen niinku nurjan puolen sit varsinkin loppua kohti, että kuinka nämä niinku kaikki nämä henkilöt niinku joutuu sitten niinku periaatteessa tuhoaa itsensä tällä niinku kaiken näköisellä materiaalilla ja huumeilla ja kaikella niinku. Se on heidän niinku tämmöinen kompastuskivi sitten ja niillä tulee siinä niinku riita. Siis tämä tarina on hyvin yksinkertainen, eli pornonäyttelijän nousu ja tuho. Siinä alkaa kusi nousta hattuun Dirk Digglerille ja niillä tulee riita sitten Jack Horner. Joo, Jack Horner oli tämä Burt Reynoldsin hahmo. Niin niillä tulee riita siinä ja sitten tiet erkanee ja molemmilla alkaa menee huonosta. Kotivideokin tulee markkinoille sitten. Sekin alkaa huonontaa tätä niin kuin elämänlaatua näillä tyypeillä sitten. Ja tässä on hauska, siis tämä niin kuin sanottu, niin tämä ei ole mikään tarina-elokuva, siis ei ole mitään kauheasti juonen käänteitä tai mitään semmoisia. Mutta se mikä tämän tekee, niin kuin, tästä tekee muusta klassikkoelokuva, on niin kuin tämmöinen yleinen hauskanpito, hauskat kohtaukset ja siis niin kuin hauskat hahmot. Siis erityisesti tämä Philip Seymour Hoffman, joka on vähän semmoinen nyssykkä ja selvästi vähän ihastunut tähän Mark Wahlbergin Dirk Diggler-hahmoon, niin se on niin kuin ihan ikimuistettava ja siis uskomatonta, mutta totta. Siis tuliko se vuotta myöhemmin se toi Happiness, Todd Solondsin filmi, niin sitten mä katsoin, että ei vitsi, tässä on tääkin näin ja tää on ihan sika hyvä äijä. Ja se on vähän samanlainen rooli siinä Happiness. Mä ajattelin, että se on varmaan erikoistunut nähdä, mutta ei tietenkään ole. Philip Seymour Hoffman osoitti kyllä kynteensä, että se on kyllä niin kuin aika monipuolinen näyttelijä, mutta jotenkin jännästi jäi se siitä alkupäässä, kun tutustui häneen, niin se oli aina tämmöinen justiin tämmöinen joku perversi hiippari sitten, niin kuin, näin, kuten tässä. Sitten täytyy sanoa William H. Macy, joka ehkä tarjoaa mehevimmät naurut tässä tragikomisessa roolissaan se kun että sen vaimo, joka muuten on oikea pornotähti. Mä en muista kuka se oli. Tässä oli vissiin 3 eri oikein elämän pornotähtejä sitten näyttelemässä, mutta se vaimo oli yksi näistä ja se aina pettämässä sitä ja William H. Macy tulee huoneeseen, what the fuck you doing? What the fuck does it look like I'm doing? Se sanoo se vaimo ja siis niin kuin näin. Ja se ehkä kaikkien hauskin kohtaus, mitä muistan kun elokuvissa räkätettiin jo siinä, että niin kuin se tulee se Maurice, vaikka kuka on se kuvaaja, ne tulee keskustelemaan sen kanssa. Tämä on siis William H. Macy, se on apulaisohjaaja, niin että pitäisikö ne hakea ne lamput huomista varten sitten, että saadaan kuvaukset ajoissa käyntiin ja sitten se on siinä William H. Macy, että hei, tiedätkö, sori, ihan oikeasti, niin kuin, siis mun vaimo on tuossa keskellä katua, se näkyy siellä taustalla, siellä on joukko ihmisiä, mikä kattelee, sen vaimo on siinä maassa ja sitä joku äijä panee siinä, niin vittuiletko sinä minulla? Suo anteeksi, mutta vaimoni on kyrpä perseessä tuossa keskellä katua, joten en nyt kauheasti jaksa keskittyä kuvausteknisiin asioihin. Heather Grahamin Roller Girl, ai että siis ihan taatusti heti silloin kun näin, niin ihastuin kyllä ihan täysin tähän ladyin kyllä ja Don Cheadlekin näyttelee tässä, siis se oli se joku minkä unelma on päästä pornoelokuvista sitten siirtyä tämmöiseen niin kuin hifikauppiaaksi sitten, mutta ei onnistu, koska siellä on pornovilmi uraa taustalla kyllä. Tämä tosiaan tuli tää 90-luvulla kun tuli, niin kuin sanoin, niin ei silloin kauheasti ollut niin kuin mitenkään mainstreamia tällainen niin kuin pornomaailmasta niin kuin tehdä mitään niin kuin elokuvaa ainakaan, varsinkaan tämmöistä niin kuin näin hauskaa elokuvaa ja tämmöistä, vaan se oli ehkä vähän semmoista niin kuin,
vähän ehkä salaista vielä, että totta kai nyt sieltä tuli jostain filminetiltä tuli ja oli pornolehdit ja oli näin, mutta se oli ennen tätä nettipornohommaa ja mitään tietenkään OnlyFansia, niin silloin se oli vähän tämmöinen tabu-aihe, joten tämä niin kuin mun mielestä iski niin kuin hyvään suoneen siihen aikaan ja siitä pitää sanoa, että siis tässä on ihan loistavia nämä, mikä on ilmeisesti aika lailla improvisoituja nämä kohtaukset, missä toi Dirk Diggleri näytetään, kun ne kuvaa niitä, mutta siis ilmeisesti siinä on niin kuin oikeita repliikkejä otettu siihen sitten, mutta niin kuin huomaa, että tässä on annettu niin kuin näyttelijöille vapaus niin kuin vähän pelleillä tässä, että näytetään, kun ne kuvaa pornofilmejä, se on ihan vitun cheesyä dialogia. Sitten tässä on justiin tämä Brock Landers-elokuvat, mikä on ihan selvästi John Holmesin elokuviin, nämä Johnny Watt-elokuvista otettu niinku parodia. Siinä on sellainen vitun kova yksityisesti etsivä ja siinä on niitä karatekohtauksia. Toi John C. Reilly pyöristelee nuntsia. Niin siitä unohdin kokonaan mainita. Siis John C. Reilly, sehän on tässä niinku ihan komedia, siis semmoinen primus motor kyllä. Mutta siis se on se niinku toi Dirk Digglerin Aisa-pari ja sitten tulee sen paras kaveri ja se osaa käyttää sitä nuntsaa ja se hakkaa siellä kaikki. Niillä on vitun hyviä repliikkejä siinä keskenään kyllä ja myöhemmin sitten tosiaan ne perustaa niin sen bändin, kun ne alkaa pornobisnekset tehtyä, niin perustaa sen bändin ja sitten siinä on se Stan Bushin säveltämä toi You got the touch, joka muuten ihan kuulostaa Van Halenin Jumpilta sitten, niin mutta siis se on ihan oikea biisi, se on tosiaan Transformers-elokuvaa varten tehty, siis se 80-luvun elokuva, niin kaikista maailman biiseistä ne on ottanut sen siihen kyllä. Se on ihan sikahauska kohtaus, kun ne yrittää sitä musiikkiuraa siinä tehdä ja sieltä tulee tosiaan tää biisi ja levystudiossa niin kaikki on ei jumalauta. Sekin kohtaus pyörii tosi pitkään. Ehkä vähän pysäyttää elokuvan kulun, mutta se on hauska. Mä ainakin jaksan seurata sitä. Mutta kyllä täytyy vähän kritiikkiäkin antaa, että tämä on siis tosi hepponen elokuva siis sinänsä, että nämä on tosi karikatyyrejä nämä kaikki hahmot ja siis sellainen tämä tarinan kerronta, nämä lähes tulkoon yksinomaan montaaseja, teettekö, että on yksi montaasikohtaus, ihmiset tekee asioita lomittain tällä, sitten heti sen jälkeen tulee toinen montaasikohtaus. Että periaatteessa näiden hahmojen välinen interaktio pääasiassa jätetään kohtausten väliin, että siis käsikirjoitus ei hirveän monipuolinen. Että justiin tämä Burt Reynoldsin ja toi Mark Wahlbergin se kytevä riita, niin se on oikeastaan ainoa yksi kohtaus, missä se pohjustetaan. Ja sitten ne onkin melkein jo kurkuissa kiinni toisiaan sitten. Niin, tämä ei ole ehkä välttämättä kaikkien paras tarinankerrontatyyli kyllä, mutta täytyy kyllä sanoa, että siis Paul Thomas Anderson on kuitenkin helvetin hyvä ohjaaja ja siis varsinkin tämä tekninen toteutus, kaikki kuvaus, kaikki äänileikkaus, kaikki kuva, tämä toimii ihan saakeli hyvin. Että siis huonompien tekijöiden käsissä, huonommilla näyttelijöillä tämä voisi olla tosi katastrofaalinen pannukakku, mutta tällaisenään mä ainakin sanon, että tämä on älyttömän viihdyttävä elokuva kyllä. Ja hyvä soundtrack, kaikki nämä legendaariset 70-luvun on disco-biisiä, on pop-biisiä tällä. Ja sitten kun siirrytään 80-luvulla, niin musiikinkin tyyli vaihtuu siinä sitten. Tosiaan tässä mennään 80-luvulla ja kotivideo valtaa markkinat. Ja siinä tulee se traaginen murhakohtaus siinä välissä sitten siinä uuden vuoden bileissä. En viitti spoilata, jos ette oot nähnyt tätä. Ja se pitää myös antaa kritiikkiä, että tämä rönsyilee loppua kohti vähän oudolle urille tällä, että se ei välttämättä ihan kanna sitä loppua kyllä, varsinkin kun se tulee se sano nyt kuka se näyttelijä on, kuitenkin se on se tuttu näyttelijä, mutta se oli myös Indiana Jonesissa, oli Kadonnan aarteen metsästäessä, niin se huumekauppias, kun ne on siellä lopussa yrittää, Thomas Jane, miten mä unohdin kirjoittaa sen ylös, Thomas Jane näyttelee, se on varmaan varhaisempia rooleja, mutta Thomas Jane vie vähän tonne huonoille urille ja lopulla ne yrittää rullata sitten huumekauppia, niin se kohtaus selvästi jatkuu liian pitkään, se on vaan absurdia, se ei ole mun mielestä niin vetävä ja muutenkin loppua kohtaan vähän ehkä puhti hyytyy ja tässä periaatteessa se twisti on vaan sillä, että okei, no en viitti paljasta, mutta tavallaan ei tässä oikein mitään mihin tämä tähtää eikä mitään. Se vaan asia tapahtuu sitten ja sitten that's it, fine. Ja se loppuu. Mutta niin kuin sanottu, tämä viihdyttää silti todella hyvin ja
tässä on silti semmoinen niin kuin closure-tunne kyllä, kun tää loppuu. Ja se loppuspiikki siinä, että se on jotenkin mun mielestä hauska fuck you. Siis on niille, jotka haluavat jotain älyllistä loppukaneettia, niin se Brock Landers läppäsin lopussa, niin ihan mahtavaa. Ja tietysti tämä paljastuskohtaus myös, niin nämä on kaikki hyvää kamaa kyllä. Joo, mä annan elokuvalle kyllä, en ihan anna en 5 tähteä, koska just tää loppu vähän vesittää ja vähän olisi voinut lyhentää kyllä. Tää on 2,5 tuntia melkein pituus, niin vähän olisi ehkä voinut lyhentääkin, mutta itse asiassa 2015 minuuttia vain. Mutta niin kuin kuitenkin klassikkofilmi mulle ja 4,5 tähteä annetaan helposti. Ja tää on leffa, mikä on monta kertaa tullut katsottua ja nyt oli ilo nähdä se tältä niin kuin 4K-levyltä. Tää on olen monta kertaa katsonut sen tältä DVDltä ja kun nopeasti katoin, niin voi herran jestä, sitä kyllä kuvanlaatu on niin kuin yöltä päivää. Ja siitä päästäänkin tähän 4K-levylle. Että tämähän siis on uusi masteri, mutta tämä on vedetty siis Interpositivesta tämä masteri ohjaajan pyynnöstä. P.T. Anderssonin mielestä, hänen mielestään se näyttää parhaimmalta siitä niin kuin Interpositivesta, eli teatteriprintiltä, eli katselukopiolta. Tavallaan mä ymmärrän siis se, että tässä on hirveän lämpöiset värit ja siis semmoinen niin kuin, vähän niin kuin ajan patinaa oleva semmoinen filmirakeisuus tässä, että näin. Mutta olisi kyllä mielenkiintoista olla tietää se, että minkälainen masterointi se olisi saatu niin kuin ihan negatiiveista, jos olisi vedetty 35 milliseltä. Miltä se olisi näyttänyt? Nimittäin tällaisenaankin tämä näyttää tosi hyvältä. Tämä on hirveän värikäs elokuva, hirveän niin kuin tämmöinen täynnä kaikkea niin kuin visuaalista karkkia. Ja siis tää HDR, mä en voi ymmärtää sitä, tässä on HDR, mutta ei Dolby Visionia. Tässä on DTS-ääniraita, mutta ei Dolby Atmosta. Näin mä oon ymmärtänyt, että jossain Apple TV-versiossa on molemmat Dolby Vision ja Dolby Atmos. Mä en voi ymmärtää, miksi ne tekee näin, että ne jättää fyysistä mediasta pois. Tää, niin kun, toi on ihan vitun paska. Mutta niin kun, tällaisenään tää näyttää ja kuulostaa todella hyvältä, kiistatta niin kun paras, mitä mä oon ainakin nähnyt. Mulla ei ole referenssiä Blu-raylle kyllä, mutta kaikki niin kun nämä, siis kun kontrasti, kirkkaus, nämä ja tosi lämpöiset värit on koko ajan tässä ja värikkyys. Siis tää on niin kuin justiin tämmönen 70-luvun elokuva, niin tää näyttää just sen aikakaudelta, miltä tää pitääkin näyttää ja se on, niin kuin, on silmäkarkkia kyllä niin kuin koko tämän pituuden ajan. Ehdottomasti kuvanlaadulle, no en mä halua antaa täysiä tähtiä, koska niin kuin, miltä se olisi näyttänyt Dolby Visionissa ja sitten negatiivilta masterointia, mutta annetaan 4 tähteä kyllä, koska hei, vaikka ohjaaja sanoo niin mä epäilen, että se on väärässä sitten. Minä tiedän paremmin kyllä kuin P.T. Andersson, miltä hänen elokuvansa näyttää kyllä. Joo. Ekstroja tässä oli varmaan samat, mitä oli aikaisemmin. Sitten oli tämmönen American Cinematheque Q&A, Paul Thomas Anderson ja John C. Reilly oli 50 minuutin setti. Ja sitten oli parikin kommenttiraitaa, tässä oli ohjaajan kommenttiraita ja työryhmän kommenttiraita, näyttelijöiden kommenttiraita ja sitten oli poistettuja kohtauksia. Siitä huomaa kyllä, että kyllä tätä on aika paljon leikkauspöydällä käytetty, että siellä oli paljon pitkiä kohtauksia. Kaikki näistä oli sillain, oli mielenkiintoista nähdä näitä, mutta on oikein hyvä, että ne on poistettu sitten, että on tehty timmimpi kokonaisuus. Mitään näistä kohtauksia ei sinänsä tule kyllä ikävä kyllä. Ja sitten se äijä, mikä näyttelee tässä levystudion miksaajaa, niin sehän on ilmeisesti joku oikea säveltäjä. Tässä oli se musiikkivideo, minkä he on tehnyt sitten yhdessä tämän Paul Thomas Andersonin kanssa. Nyt jäi vähän epäselväksi, että miten se oli liittyy tähän Boogie Nightsiin. Kai se jotenkin liittyy siinä sitten, mutta tämä meni multa ohi. Te saatte kertoa kommenteissa, jos tämä on teille tuttu asia sitten jo. Olisi kiva ollut katsoa toi American Cinematheque Q&A kokonaan, mutta enpä katsonut sitä kokonaan kyllä. Tiedättekö miksi? Ja nyt mä alan puhua vittu paskaa, mua alkaa vituttaa tää asia niin kuin ihan vitusti. Nyt on aika puhua suomen kielelläkin tämmöisestä asiasta kuin 4K outgassing, malauta. Eli tää on ihan uusi pakasta vedetty levy. Mä pistän sen soittimeen sisään. Leffa sinänsä pyörii ihan hyvin, mutta sitten nämä ekstrat niin kun pätkii ihan vitusti. Ja ilmeisesti tämä ilmiö johtuu siitä, että tietyt pakettityypit, pakkaustyypit, ne sillain niin kun
pikkuhiljaa niin kuin haihduttaa niin kuin ulos itsestään semmoista jotain kaasua sitten. Ja sitten kun se on tässä levyn pinnalla, sitä ei näe mitenkään, että siinä on mitään, mutta kun sä pistät sen soittimeen, ja varsinkin kun on tämmönen 100 gigatavun levy, eli kolmikerroksinen levy, niin sitten se loppuosa niin kun pätkii sitten soittimessa. Toi vittu soitin, mikä mulla tuolla on, se on Panasonic, Panasonic jotain, mä en muista mikä se malli on. Mä oon ostanut sen vuonna 2023. Jotkut on sanonut, että tiedätkö, että tää niinku, näiden lukupäät kuluu sitten, kun niitä katsotaan paljon. Ja se täytyy myöntää, että mä oon kyllä paljon katsonut leffoja siinä, että ei ole todellakaan ollut pienellä käytöllä toi mun soitin, mutta niin kun, ilmeisesti mitä enemmän, tässä on niin kun yhdistelmä se, että se lukupää niin kun kuluu, väsyy tässä katselussa ja myöskin sitten tää viton semmoinen ohut kalvo, mitä on sitä jotain gassingia, sitä öljymäinen kalvo tässä niin kuin levyn pinnalla, niin se ilmeisesti sitten niin kuin, tiedätkö, aiheuttaa yhdessä tämän efektin, että varsinkin ne niin kuin loppupään layerit, niin niitä on hankala lukea siinä, että justiin tuossa niin alkoi pikkusen alkoi pätkiä siinä filmin loppua kohteen ja tämä on vittutti, siis uusi levy, se ei voi olla vittu niin, että tääkin maksoi 40 euroa, mitä mä tilasin sen WoW HDlta, niin ei se voi vittu olla niin, että siis uusi pakasta vedetty, niin se ei muka toimi 4 vuotta vanhassa soittimessa, että niin kuin jonkun tarvii nyt korjata jotain saatana jossain meinaa, tää ei voi näin jatkua, että niin kuin just tämmönen vitun paska, niin tää on niin kuin tosi vakavaa iskua mun mielestä 4K ja siis yleensäkin fyysisille medioille. Sitten jos ne haluaa myydä tämmöisiä niin kuin isolla rahalla ihmisille, niin jonkun pitää korjata oikeasti tämä asia. Tämä parantaa niitä lukupäitä, jotain tehdä sille. Siitä yleensä pääsee sitten silleen eroon, että pyyhkii sitä, mikrokuituliinalla. Pyyhkii siitä sitten, jos siinä näkyy. Ei sitä yleensä näy kyllä yhtään mistään. Esimerkiksi tässä, mä en näe yhtään mitään tässä pinnassa, mutta se saattaa helpottaa, mutta mä pyyhin vaikka kuinka monta kertaa tätä vitulevyä, niin ei siltikään toiminut yhtään paremmin ne loppupään kohdat, että niin kuin, en tiedä. Kai mun pitäisi sitten mennä varmaan ostaa vittu uusi soitin, että toi muka paskana, mutta niin kuin, vittu, tää mun pointti siis se, että niin kuin, ei tää ei ole kauhean kestävä ratkaisu, siis, jos on näin huonosti tehtyjä niin kuin, levyjä. Siis kaikin puolin muuten hyvä paketti, mutta niin kuin, tää on aika monen ongelma, jos et sä pysty kattoon sitä. Niin, semmoinen ongelma niin kuin pieni. Että tästä niin kuin iso miinus sitten kyllä. Ja mä en ota vittu omaan piikkiin tätä, että siis se ei voi olla mun laite, mikä on nyt niin kuin paskana, vaan niin kuin se on nyt jotenkin sitten tämmöinen niin kuin tekninen toteutus tässä. Ja myös se, että niin kuin, okei, pistäkää nämä ekstrat sitten omalle levylleen sitten, että jos käytätte vaan sitä 50 gigasta levyä sitten, että vai 66 on sitten se seuraava. Mä vähän veikkaan, että vaikka tää on pitkä leffa, niin tää varmaan mahtuisi ihan hyvin se 66 gigaselle levylle sitten. Että niin kuin jos kerta on näin, että ne kolmikerrokset layerit tekee tämmöstä, niin tämmönen homma, että tietäkää se. Pistä mulle kommenttia siihen tonne alas siihen kommenttikenttään, jos sulle on käynyt tämmöistä niin kuin pätkimistä uusissa levissä. Nimittäin tuolla Videospacein Discordista tässä on ollut hiljattain paljon keskusteluja. Mä oon nähnyt pari videoakin tästä aiheesta sitten ulkomailta sitten, että tää on ihan oikea juttu, että mä en nyt vetästy perseestä tämmöistä ulos, että tämmönen huomio. Mutta semmonen on valitettavaa, mutta muuten kaiken kaikkiaan, jos et ole ikinä nähnyt Boogie Nightsia, niin kato ihmeessä ja kenties mä puhun tästä vähän myöhemmin tarkemmin tästä outgassing hommasta ja miten se korjataan sitten, mutta tämä tässä tällä kertaa. Pistä kommenttia ja kiitos, että katsoit. Moro.